Kuinka vakuutimme autoilijat ottamaan kevätloman autoilusta? Keväällä 2013 Helsingin seudun liikenne tarttui vaativaan tehtävään. Haasteellisen autoilijakohderyhmän vakuuttaminen HSL:n eduista. Tavoitteenaan saada autoilijat testaamaan julkista liikennettä. Suomen sääolosuhteet eivät suoranaisesti mairittele autoilijoita. Puolet vuodesta on pimeää ja lumista, mutta silti kohderyhmä on hankala vakuuttaa julkisen liikenteen eduista. Kuinka ratkaisimme ongelman? Kohderyhmän haastattelujen perusteella esiin nousivatkin autoilun ongelmat Suomen sääolosuhteissa pääkaupunkiseudulla. Ärsyttäviin puoliin tartuttiin suoraviivaisesti konkretisoimalla kyseessä olevat tilanteet kuvin sekä tarjoten vaivatonta tapaa matkustaa ja tilata matkakortti mutkattomasti verkosta. Kampanjan aikana jokainen matkakortin ensimmäistä kertaa tilannut sai sen kotiin toimitettuna 2 viikon ilmaisella matka-ajalla ladattuna. Tavoite oli saada 7500 uutta korttitilausta. Tavoite 7500 matkakorttia, tulos 33 934 tilausta. Keskeistä kampanjassa oli kuvata autoilun todellisia kipukohtia ja tarjota konkreettista helpotusta niihin. Kampanja herätti paljon huomiota, keräten huomattavan määrän ansaittua mediatilaa, kun TV- ja radiokanavat tekivät asiasta uutisen. Kuluttajat olivat positiivisen yllättyneitä ja keskustelivat aiheesta vilkkaasti sosiaalisessa mediassa. Kampanjan tulokset ovat kiistattomat. Se maksoi itse itsensä takaisin 2 kuukaudessa. Tilaukselliset tavoitteet saavutettiin lähes 5-kertaisesti, kun matkakortteja tilattiin yhteensä 33 934 kappaletta. Uusille asiakkaille myytiin lipputuotteita lähes 500 000 euron arvosta vain muutamassa kuukaudessa. Teimme julkisen liikenteen kokeilusta yhtä helppoa kuin pizzan tilaamisesta kotiin, niin että se maistuu hyvältä ja toimii moitteetta.